On mieletöntä ajatella, että Suomen kallioperä on maailman vanhimpia. Kun mietitään vaikka Lapin tuntureita, niin ne on vain juuri osia poimuvuoristosta, jotka oli aikoinaan Kilimantsaaron kokoisia. Kivet ei olekaan mitään elottomia möhkäleitä, vaan ne kantaa sisällään koko maailman historiaa. Ja tutustutaan tänään yhteen meille kaikille aika tuttuun kivilajiin vähän tarkemmin. Tässä on Suomen yleisin kivilaji, graniitti. Mä ajattelin, että voitaisiin kurkistaa sen sisälle, jotta nähdään, että mistä mineraaleista se koostuu. Ja mähän on vienyt nyt tämän mun kiviharrastuksen seuraavalle tasolle ja multa löytyy kaikki työkalut täältä repusta. Pidän itseäni kokeneena kiviharrastajana. Olen jo pari kertaa päässyt kokeilemaan, että miltä tuntuu halkaista kivi kuin luonnon oma lääkäri konsanaan. Mun täytyy myöntää, että mä oon kiviharrastajana aika aloittelija ja mun oli tarkoitus rikkoa tää graniitti vasaralla, mutta mä unohdin sen vasaran kotiin. Sehän on kovassa käytössä, kun mä oon tämmönen nikkaroitsija, niin tästä täytyy nyt tehdä tämmönen oma ratkaisu ja niin, ja suojalasit unohtui myös. Eli kaksi välinettä, mitä mä tarttiin, molemmat on kotona. Mutta kyllä luonto keksii keinot, eli mun täytyy vaan käyttää tätä alkukantaista metodia, miten meidän esi-isät aikoina rikko kiviä. Noin, no niin. Tähän meni aika helposti. Kuka tarvitsee moderneja työkaluja? Nyt ruvetaankin sitten tutkimaan tämän graniitin anatomiaa. Tohtori Ohtonen näyttää teille, mistä graniitti koostuu. Eli tämä punertava tässä, niin se on maasälpä. Sitten tämä tumma tässä on kiille. Ja sitten tämä vaaleahko, niin se on kvartsi. Valitsin muuten parhaan mahdollisen päivän kivien tutkiskeluun. Ei joku 30 astetta lämmintä. Mä unohdin monta työkalua ottaa mukaan. Se pistetään aloittelijaisuuden piikkiin, mutta mä muistin ottaa mun aarrearkun.